Sitten Baa. Baa hyökkäyksestä vauhdin pois. Nostaa sitten sinne keskelle. Parikko jatkaa hienosti ja nyt on Roihalla paikka ja 1-0. Kauain nokkatuhisee Kotkassa. Kova kärki kaksikko iskee. Dabda Baalta ensinnäkin hieno esityö kyllä. Maali hän pysäyttää niin sanotusti nopeuden tästä hyökkäyksestä. Nostaa sitten Roihalle, joka liikkuu hyvin sinne Tanskan eteen. Tiputtaa Roihalle. Ja Roiha pääsee pommittamaan, aivan kuten Maarianhaminan IFK:takin vastaan. Se kolmas osuma miehelle tuli kaukolaukauksella ja tuohon nyt ei ole kyllä kovinkaan paljon Henrikssonilla asiaa. Se menee sinne tolpan viereen. Hieno veto. Parikalle toinen syöttö Veikkausliigassa tällä kaudella. Ja Roihalle nyt neljäs osuma toisessa peräkkäisessä pelissä.